Dein Gebot. Herää sitten siellä. Se on minä. Onko sulla hacking skillia? Ei oo. Helillä on mulle. Se, toi ei oo kumminkaan se. Intelligent. Se oli tässä. Se oli jossain täällä. Tapuutarha tosiaan. Niin mä oon tässä pyörinyt ihmetellen, että missä se on. Mr. Handyman on sun takapuolassa kiinni. Oottisitte siellä siinä isossa talossa? Joo. Tässä näin teet. Tosiaan. Täällä on se poveralmo. Joo, se on sitten ei enää oo se joku. Tässä voi scrapata ja tehdä ammuksia, missä mä seison. Joo, tuossa on ollut se poveralmo tässä tän oven takana, mutta niin tässä ennen. isossa hallissa. Jep. Niin joo, niin se on tässä joo. Tinkerer's Workbench, mä en ookaan tätä lukenu ees. On hyvä, että tulin. Mä oon tehty ihan sitten kämppiin. Should be considered armed and dangerous. Joo, tän näköjään saa auki. Jättäkääs mulle teidän base. Mulla on tommonen alkeellinen mökki vielä. Kyllä se ihan... Mulla tuli leit. Mut hetkinen, siihen jäi ne osat, mitä me muut pistettiin, eikö? Joo. Joo, siinä on yksi workbench taas sulla on meikäläiset tekemä. Okei, eli voi niinku vähän niinku auttaa kaveria. Sulla on Mä voin scrapata tyyliin sen workbenchin myös siellä ja ottaa ne itselleen. Niin. Ja se stashin tänne nyt ainakin. Joo. Ei, tiiäksä, sun hahmo näyttää vähän siltä Red Dead Redemptionin niinku Dutchilta. Joo, pikkasen joo. Tää paikka... Vähän ajaa vähän semmoista lääkkärimeininkiä tähän. Joo. Löysin tämmöstä kunnon mobsterin, 40-luvun mobsterin vaatteet tuolta. Joo. Mikä missä se oli se... Tää container sieltä jotain semmoista. Stashboxissa. Ei, se niinku leijuu! Miks se leijuu jatkuvasti? Nyt! Ei! Jee, sulaks me menossa? Siinä on kato renkaat alla. Se on niinku ilmassa. Siinä on pienet renkaat alla, jos sä katot tarkkaan. Katois nyt siis... Siinä on renkaat alla. Menen kyykkyynkään. Niin joo, siinä on tämmöset pienet. Niin. Mut se on tosta niinku, se on
Huomaat, että oikealla puolella on ilmassa. Mä en näillä grafiikoilla oikein. Oon se vähän joo. Mutta kun että value menee ykköseen. Tai kai sä et saa bonuksia vasta. Joo, ei se damage aika vaikea. Joo. Harvemmin sun nälkä vaikuttaa siihen paljon, kun luoti tekee vahinkoa. Mutta aseen kunto pitäis kyllä... Mietit, jos vaikka sulla on kirves, joka on vaikka tylppä, niin kyllä tähän pitäis... Joo. Vähän damakea vaikuttaa. Vaikuttaa varmaan joo. Se riippuu kans sitä, kuinka paljon se on. Ja onko se joku semmonen serverin asetuksesta johtuva arvosta? Vanha rautatie. Onko nähty semmosen leffan kuin Stand By Me? Joo. En. Niin sitäkin tuli raiteesta, kun tuli mieleen. Tästä paikasta tuli mieleen, että vähän samalla oli. Mulle tulee jotenkin tämmöstä ruskasesta syksystä. Tämmöstä post-apokalyptinen, niin toi Stalker. No, Red Forest. Se on jotenkin se, niin se on jotenkin niitä samannäköinen. Joo, siis punainen metsähän on ihan punainen syystä, että... Puissa näkyy radioaktiivisuus. Kun sitä ei voi ampua tässä pelissä vielä, niin... Ai niin, se pacifist mode, hyvä kun sanoit. Joo, ei nyt ei jostain syystä reagoi taas. Mäkin hain sen se hakeen. Kävi mutta... Sä et ole laittanut sitä kylttiä sinne sun beissiin. No en mä oo, mulla oli vielä, että tarvitsin näitä hajottaa tavaroita sitä varten. Vähän niinku crafting-materiaali loppu kesken. Joo. Mut mä oon ihan lootin takia teidän mukaan. Okei. Kas tossa? Tässä on flare gun resetti. Iku tää on iku flare gun itsessään. Joo, kato. Grunt on ainakin intelligenssissä. Lockpick on perception. Okei. Okay. Mä ite varmaan häksää sitä, jos Henry käänsi tietokoneesta kauheesti. Täytyy molemmat hommat. Ehkä mun juttu. Mä otin ainakin häksää sitä. Joo, mä otan. Mä en tiedä mitä mä oon ottanut. Vittu, vaasi. Eikö hetkinen, me ei päästäkään täältä sillaan. Tää menee joen yli, elikkä meidän pitää mennä takas tonne suuntaan, mistä me tultiin. Hetkinen. No kyllähän me tuolta varmaan veden yli päästään. Vai meneks, pääseks tuota veden yli? Joku on soittanut itselleen viimeisen laulun ja sitä astunut askeleen eteenpäin. Mä en asu Spartaan sut tästä. Mitä käve? Voi, flyppen vaan smashed. Ei taas. Jolla pudotaan Henry ja sitten... niin Nikola putosi itse, että... Jottakaa missä mä oon! Mä en oo edes maassa, vaan täällä niinku sillalla. Se muuten varmaan pelasti sut. Noo, katos. Oot sä niinku... Oot sä... Eiku nyt sä kuolit. Nyt mä tipu... Menetikö sä kamat? Ainakin vissiin saattaa olla, että osaan kamoista mitä. Tää joo. Oi vittu. Elektrespawn location. Mitä on tehty?
spawn here. Ai ai. Lyppen was smashed. Perus meininki. Päätin vetää tissi Spartasta, Henri vaan tekee semmosen pienen väistöliikkeen. Niin. Onks täällä jotain? Tää on kyllä vaarallista touhu. Lyppeni on tuolla toisella puolella. On vaarasta sinulla leikkiä kyllä. Joo. Toisella puolella siltaa. Tesla Science 4. Täällä on joku tieteislehti. Ota mukaan, ne on oikeesti tosi hyviä. Tähän tulee kohta yleinen syyteen. Niin, että sitten sun mitään. Että täällä on aika paljon muutettavaa paikkaa. Joo, me Tihenin kanssa on vähän pidempään, niin siellä tuli yksi laukas kanssa. Okay. Kuultiin, mutta ei nähty. Okei. Okay. Joo. Mikäs se oli? Se oli semmonen niinku painetykki. Ooo, mä otan radioaktiivista. Tuon jalkaisen mökin takana sitten on hirveästi säteinen estoisesta. Kuka? Nyt räjähti. Missä päin? Pystyy. Ei niin, okei. Okay. Täällä menee. Niin, täällä on tämmönen ovi, jonne voi mennä help team leaderille tai sitten solona. Orwell Bomb Shelter. Halutaanko mennä tiiminä? Mä en ole vielä siinä. Missä täällä on joku questi, jos tosta ovesta menee, niin siinä on joku questi. Mä mietin sitä, että... Jos on tiiminä, niin sit se on vaan, että se, sitten niin kuin mä oon se, joka jolla se etenee, että kannattaa varmaan tehdä erikseen jokainen se. Niin ei se haittaa, kun sieltä saa luuttia mukaan. Hei, haluaako jompikumpi short hunting riflen? Mulla on ylimääräinen. En mä varmaan tarvi, mullakin on semmonen itselläni. Mikä leveli se on? Aika pieni. No ihan sama, kai mä voin se ottaa. Tiedätkö, kun mä tää on näitä aloitusaseita. Joo. Tai mä mietin sitä, että jos kaikki menee tosta niinku soolona, niin pystyisimme tavallaan suorittamaan sitä tehtävää samaan aikaan. Niinku kaikki. Joo. Joo siis, niin sitten... Tämä joo, kyllä pystyy. Tarjoon sitä. Tai niinku luulis ainakin, että pystyy. Niin. Lippu, mä tarjoan sitä kivääriä sulle. Mä otin sen. Okei, okay, jes. Tai kun, ootas. Tai sit ottaa. Tää on vähän tämmöstä taas. Arpa-peliä. Joo, on se mulla. Noin. Niin, siis joo, jos sä haluat mennä, niin mä kyllä tuun mielelläni mukaan, että... Joo, mun mielestä tässä Hennin systeemi, mitä niin kuin, joka ne tekee erikseen, niin sitten... Kaikki ottaa kaikkein... niinku soolona sen niinku tässä, kun mennään, niin. Ja sitten... Okei. Okay. Tehän se vaan kaikki, tehän se vaan tavallaan niinku samaan aikaan. Okei, okay, mä menen sisään sitten soolona. Se on ehkä, jos jollakin on ongelmia questin kanssa, niin silloin kannattaa niinku... Golf skirt. Tää on hieno pommisuoja. Siellä on kuntosalit ja on. Minigolfirata. Ja mitäs sitä tekis niinkun iäisyyden bunkkerissa? Täällä on golf outfit. Joo. Ja entinen asukas Koulina. Entiset asukkaat Koulina, mä oon mun just emännä, niin tulee isäntä. Aha.
Tää on ihan tekoa. Jack Pilsneriä. Mä otan nytkin alkoholilla täällä. Näillä ei oo ilmeisesti hirveen hyvät säteilysuojaukset ollut tässä pommisuojassa. Joo. Ne on muuttunut kouleiksi. Eiku täällä on toi, joo, seinä on rikki, eli tänne on tullut kouleja sisään varmaan. Vas ennen kuin mennään hakkaan, ne omistetaan taas alkoholia. Se on ihan okei. Okay. Mites moldy food? Iso pommisuoja nimittäin, joo. Musiikki on hauska. Oli joku murhattu suihkuu. On! Combat knife on sinkissä ja siinä on kuollut henkilö ja veritahroja suihkussa. Täällä on psykokohtaus. Oh fuck! Level 20 glowing one. Holy shit! Okei. Ei mitään. Oh, onneksi mä pääsin parkuun. Level 230 glowing one. Hän siellä semmonenkin jossain. Joo, onneesi. Missä se on? Se on joku oven takana sitä kylpylätilasta vähän tota noin eteenpäin. Oi vittu. Mä yppäsin tän vitun kivimuodostelman päälle. Vittu, se ei ottaa kyllä tavakea. Joo. Oh, miten ne heittää tommosia vitun yllätys jo? Ei se tuota. Pitää kyllä käyttää huumeita. Mä en tiedä, kuten mä en selviä tästä paitista. Mä psyko ja... Mentatsia vähän tuohon. Medeksiä ja... Näin selvitään olotissa kovista pujista. Se oli se security door ilmeisesti sen takana. Ei, se oli ihan tota... Ihan tässä tilan lähellä. Mä en tiedä, onko se sitten erilainen teille. Niin se meni. Vittu, se on tossa! Joo, löytyy. Sitä, sitä ei varmaan pakko tappaa.
sä oit tähän ne oven eteen tappanut sen. Sen tosiaan niinku hohtavan tyypin. Missä se weapon workbench tässä oli? Radioaktiivista kasvillisuutta. Mukaan vaan. Tarkuu pohjalle. Kukas täällä on? Uudisasukas. You know, on my way here, I saw a place you may want to check out. Want to know where it was? It was right here. Take a look. Never know what's going to find. Mitä? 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 Mä en tajunnut tätä. En mä tiedä. Siis mitä? Siis se antoi sulle niinku lokaatio vai? Antoiko se? Niin, siis minkä lokaatio se antoi? Mä en siellä mulle muun puhumassa. Mitä se antoi sulle siis? Luita
Oi oi. Tein bonsain. Missi. Sotiminen kuuluu vaan se. Se vaan mä saan XP:tä vaikka mä en tee mitään. Joo, mä varastin siitä vähän fertilizeri. Sitten tein kaikista pilaantuneista hedelmistä ja lihasta ja tää. Missä se on se? Lannoite. Tämä. This is... Joo, this is open at the terminal. Siinä ei oikein ollut mitään. Pystyykö sen siitä aukseen, kun mä en olekaan löytänyt siitä, jos pystynyt. Ei ju... Ei mä oon jumissa, eikä älä sano, että mä oon oikeesti jumissa. Oh. Flippen vasta smash. Ois tientä. Mä aistelen nää robotit. Joo, ne on ikäviä, ne jumittaa vertais. Siis pit... Siis... Sä rupesit puistokemistiksi. Joo. Gunpowderia. Covert Operations Manual 3. Niitä saa varmaan joku jotain sai kaikkea kivaa tätä alakerrasta. Jep. What's minus 10% damage from players. Puoli tuntia. Mikä erikoinen? Saan täällä tätä konetta. Ah. Ootas, te saitte sitten ton questin, the search for traces.
Niin sulle sitä questia. Niin. On mulla. Flatwood siinä seuraavaksi. Jos en sai kun löysi siltä yhden jäljen, niin... Search for traces of the overseer in Flatwoods. Mulla on semmonen. Sama. Eiks me nyt olla siinä Flatwoods? Joo. Vai ei? Personal matters, find the neck journal in Sutton. Tällainen näin. Sehän on eri questi. Okei, se on eri questi, okei. Kai siitä on muitakin jälkiä sitten. Mä en tehnyt mitään itekään niinku... Ne vaan yhtäkkiä muuttuu. Mä aika vahvasti epäilen, että mä nyt meni jäänyt. Minäkö sen tein? Ei. Sä oot häksän nyt. Yes. Okay. Katsotaan, mitä se mulla näyttää nyt tämä. Joo, se on tuolla eri paikassa. Niin on. Okei, okay, joo. Ota sitten kanssa. Ready. Ready. Joo. Toinen laserpistoli. Yes. Oikeeta tulee. Mennään sitä toista rakennusta kohti. Pääseekö tosta joen yli? Joo, se on kuivunut joki. The warman have malfunctioned and are now hostile. Joo. They must be dealt with. Joo. Event fertile soil. Joo, muuta joku eventti menossa. Joo, farmhand supervisoreita täytyis yks vielä tappaa. Mistä hän löytys? Overseer's Law, town of Flatwood. My god. It's okay. I'm trying to be good now though. I'm not old enough to be a volunteer, but Dossie said I could help collect food and water, so I'm getting better, I promise. And Daddy, if you're listening, I promise it won't be bad anymore, so you can go back now. Okay. No, täällä voi tulostaa jotain. Responders database. Gaudeo mine. Access denied. Joo, meidän täs... Täältähän löytyi vähän jälkiä siitä Overseerista, mutta ei kuitenkaan sitten sen enempää. Joo, se oli tossa äskeisessä talossa, oli semmonen audiologi. Joo, mä löysin kans. Täällä voi rekisteröityä tässä talossa, missä mä oon, niin first responderiksi.
Turn regular survivors. Hi there. Are you here for the responder training? Täällä on kanssa henkilö, jolle voi jutella. Then you're not alone. A lot of people come here because of that radio message the responders left. That's what brought me here too. At first, I was planning to just do the training and move on, but honestly, I kind of like it here. I really enjoy meeting all the people that pass through and hearing your stories. Wait a minute. Are you one of those people who was in Vault 76? I knew it! I could tell just by looking at you. I've always thought that life in a vault must be so amazing, with robots and all the machines and having everything you need every day. Best of all, you're safe, which, let me tell you, is a thing us outsiders very rarely get to feel. Though I guess you're one of us now. Targeting parameters have been hard-locked by automated supervisors. Go right ahead. Okay, we found it in one of the houses. Great, and it's really comfortable and durable. I'd also be done if I said it didn't have some sentimental value for me. I've admired the events since I first saw and complete. Joo. Flippeni suoritti eventin meille. Joo, mä en osallistunut tosin sinänsä. Joo, kyllä mä vähän ammuin niitä. Niin? Mä sain jonkun pyrkkiöllä. Nice. I came in with Paige and the rest and stayed up at Foundation for a while. It was nice. But eventually I wanted to go my own way, you know? Get out and see some places I've never seen, figure out who I am. When I heard the message on the radio about Flatwoods, I was curious to meet the responder, so I made my way. Juggernaut Knuckles. I decided to stay here and see what else I could learn. That's pretty much my story. It's a community of settlers up in the mountains to the east. It's a nice enough place, I guess. That being said, it's a hell of a dangerous trip trying to get there. I barely made it out of the mountains alive. If I were you, I'd keep to the forest until you're ready to deal with some seriously nasty stuff. He's the closest Foundation has to a leader, I guess. I never got to know him real well, but he always seemed like a decent guy. Honest, reliable, cares about the people, that kind of stuff. Jotain tai tässä on versiirin. Okay. What is it? Audiologissa puhuttiin jostain, että pitäisikö uploada joku tämmönen ohjussiila. Joo, joo. Etsi niitä ydinaseita, mitä täällä pelaajat ammuskelee. Mä juttelen täällä tämän responderin kanssa. Kyllä sä sillä täällä pysty liittymään myös niihin. Se on se on siitä Overseer-questista. Responderi. Se on niinku, mitä joo. Responders. Okei, tää nyt testataan niin. Pitääks se ensin collect? Josta pitää ensin kerätä sitä vettä. Pitääks se sit syöttää tohon? Joo. Water is contaminated. Flatwood water pumps. Vois testata seuraavaksi. Meet vaan veteen ja kolettia. Joo. Joo, mä sanotaisin sen. Onks Nikolalla muuten tää sama puolesta? Mulla on search for traces. Okei. Okay. Eli se on, pitää mennä vielä tänne. Joo. Perässä.
kit to monitor the contamination, and I will teach folks how to properly boil water. And I did. The world is getting better, but okay, thank you. Kontaminoitunut tää vesi. No. Se. Kaksi kertaa mun piti vettä sitten. Niin on tässä. Täällä on muuten feraaleja tuossa meidän kylän välissä. Analyze water testing kit results in Kesha's lab. Spään sen läpi on. Kyllä. Näin. Conclusion. Water has not significantly improved since the last sample from the same coordinates. Updating volunteer status. Water type okay. Dirty, disease is severe. Sanotaan nyt sillä lailla, että 4 vuotta sitten se on ollut ainoastaan tappavan saastunutta, että nyt se on ainoastaan vakavasti saastunutta. Jotain edistystä on tapahtunut. Nyt pitää keittää, eli sitä pitää nyt keittää. Boiled water isn't dirty water. Sillekin tuommoista paramedic chunksuita. Juhu. Joo. Ehdottomasti. Niin noi letter armut pystyy niinku upgradeaan level 5. Joo, niihin pystyy kans tekemään päivityksiä ja muuta sellaista. Tähän on muuten joku rakentanut tätä pelaaja tämmöstä peissiä itselleen. Itse noista tulee törkeän näköisiä tässä Falloutissa. Ai peep pointkin voi. Eikö jaa, mä sitä voisin scrapata mun. Joo. Se olisikin jo jotain.